Moi! Mä oon se Hilkka. Torsti on lomalla vitu Virossa. Ja tää on Coca-Cola Cola sponsoroitu video. Ja tää on mun ruoska. Mun ruoska täällä tyttöi. Ja voitte ehdottaa kommentoin videorahaa. Ei kun videoaiheita. Ja se on MC Hilkka täällä tänään teidän kanssaan. Mennään roiskimaan MC Kullia. MC Kullia ei ole paikalla, joten roiskitaan tätä tolppaa. Okei, just do it. Torsti mä pystyn tähän messään. Ai vittu! Silmät auki! Missä on koiran paskaa? Nyt en löysi mä koiran paskaa. Joo. Kuva moi! Moi! Ja nyt mennään parkouraan! Hei! Hassun hauskaa! Mennään parkouraan! Parkour! Just I don't want to die! Oh! Mä oon jo huipulla! Mennään mä pieräsen! Ei tuu vittu! Oi. I do it! Fuck yeah! Ha. Olisiko kohta hyvä video?